Se oli viimeinen päivä, kun me oltiin siellä jossain Ateenan isossa koulussa. Opettaja oli hyväksikäyttänyt jotain oppilasta. Tämä oli siis tullut uutisiin niin kuin illalla. Ja seuraavana aamuna kaikki Ateenan koulut oli lakossa ja ihmiset oli kaduilla. Wow, oh my god. Joo, sitä kun mä katsoin, mä olin sitä, että pitäisi vaan niin lähteä johonkin just niin Kreikkaan tai Ranskaan tai johonkin. Kuinka hyvät ne niin järjestäytymisen taidot on. Ja että siellä on varmasti paljon sellaisia taitoja, mitä niin kuin ei tule täällä edes niinku ajateltu ollenkaan. Niin se, että jos semmoista vähän niinku katukoulutusta saisi, sit olisi varmaan paljon hyviä niin poliittisia välineitä tännekin. Se olisi varmasti älyttömän arvokasta, koska kun jutellut niinku, muutaman ihmisten kanssa, jotka on vaikka asunut ulkomailla, hyvänä esimerkkinä nyt vaikka niinku Sumudissa olevia just aktiiveita, niin he on monta kertaa sanonut jotenkin mullekin, että heillä on välissä on mennyt niinku kokonaan luotto Suomeen. Tai ajattelee, että on niin takapäivää, kun täällä ei vaan osata järjestäytyä. Ja se on jännä. Että varmasti siinä on monta syytä just vaikka, että kuinka hyvin isossa skaalassa kotimainen pääoma on just ison osan